Antti, urheilukysymys heti tähän alkuun. Sä oot ollut nyt täällä Tikkakoskella töissä sen viime syyskuusta alkaen ja saman verran Viitasaaren töistä poissa. Miltä nyt tuntuu? No tällä hetkellä kyllä vähän jännittää, vaikka me Tuija sun kanssa on tehty näitä haastatteluja monet kerrat ennenkin, niin kyllä tässä on pieni jännitys silti ilmassa. Mutta miltä tuntuu? Yleisesti ottaen ihan hyvältä. Olen viihtynyt tässä uudessa työssä täällä Tikkakoskella ja laajemminkin Jyväskylän seurakunnassa. Ehkä vois, jos muutetaan muotoon mitä kuuluu, että kiitos, ihan hyvä. Melkein 30 vuotta Viitasaaren seurakunnassa pappina on ollut pitkä aika. Muistatko millaista oli, kun aloitit silloin 1990-luvun alkupuolella? No monta asiaa toki muistan. Mulla on tässä mukanani karvahattu. Silloin kun vuoden 1993 lopussa tai 1994 vuoden alussa sain tiedon, että pääsen papiksi Viitasaarelle, niin muistan kuinka vaimon kanssa totesimme, että no ei sitä pipopäissä voi kyllä hautajaisissa olla, tarvitaan fiksumpi hattu, ja muistan kuinka hankittiin tämä karvahattu, että näyttää fiksummalta ja papillisemmalta. Tämä hattu on kyllä ihan hyvin palvellut 30 vuoden ajan, ja se on minulla tänään mukana, kun olen myöhemmin tänään menossa hautajaisia pitämään. Ei tämä mikään kovin lämmin hattu ole, mutta tyyli ennen kaikkea. Tai otetaan se hattu tuohon noin. Silloin muuten meinasin, että pitäisi hankkia semmonen hieno musta lierihattu kesäkäyttöön, mutta sellaista ei ole tullut hankittua, että näin. Mutta katsoin vielä, kun näiden hautajaisten merkeissä monesti tuli koko 30-vuotisen uran ajan nähtyä Pulkkisen Eeroa, miten Eerolla oli semmoinen fiksu musta lierihattu, mutta suunnitelmaksi on jäänyt sen kesäisemmän hautajaishatun hankinta. Niin, asiat tapahtui hyvin nopeasti siinä vuodenvaihteessa 93-94. Elettiin 90-luvun alun laman jälkeisiä aikoja, mikä tarkoitti myöskin sitä, että seurakunnat hyvin vähän palkkasivat uusia työntekijöitä ja vastavalmistuneille teologeille, niin kuin minullekin, niin ei tahtonut mistään löytyä työpaikkaa. Se tilanne huononi hyvin nopeasti. Sitten yhteydenotto Lapua hiippakuntaan, Lapuan piispaan tuotti sen tuloksen, että Viitasaaren seurakunnasta otettiin sitten minuun yhteyttä muistan kuinka uuden vuoden päivänä 1994 olen ollut käymässä sellaisessa vapaamuotoisessa työhaastattelussa ja tavannut silloiset seurakunnan papit Juha Valkeapään ja Seppo Korhosen. Ja niin se asia meni, että 19. päivä tammikuuta itse asiassa päivälleen 30 vuotta sitten aloitin Kyllä. työt. Siitä ensimmäiseltä päivältä muistan ainakin Hämäläisen Pirkon ja Kolarin Riston, jotka tapasin heti aamusella. En muista ketä muita työkavereita sinä päivänä tapasin. Ja sitten kului viikon verran ja 26. päivä tammikuuta oli minun papiksi vihkiminen Lapuan tuomiokirkossa. Se oli siis arki-ilta, vähän erikoista, ja sekin, että siinä ei ollut ketään muita, joita vihittiin silloin. Kuvaa sitä aikaa, että voi sanoa, että olin ehkä vähän Hannu Hanhi, että sain pappisvihkimyksen sellaisina aikoina. Jos saan vielä jatkaa, niin kerron tämänkin, että toivoin, että voi kun olisi työtä edes sen puoli vuotta, että saisin sitten paremman työttömyyskorvauksen sen jälkeen.
mutta niin kuin tiedämme, asiathan meni niin, että päivääkään en ole saanut työttömyyskorvausta, vaan työt ovat sitten muutamien vaiheiden jälkeen vakinaistuneet ja kolmessa eri virassa Viitasaarella nämä 30 vuotta ovat menneet. Siinä oli onnea sinulle ja Viitasaarelle seurakunnalle. Ehkäpä. No, millaisia muistoja sinulle on kerennyt kertyä tämän ura-aikana Viitasaarelta? No valtavan paljon, ja tietysti täytyy tässä niin kuin ajatella, että ei ole kyse vain työstä, vaan on kyse myöskin elämästä, ja että 26 vuoden ajan myöskin oma kotini, vai 25 vuotta, no joka tapauksessa on ollut myöskin Viitasaarella, että on tehty työtä ja on eletty elämää ja nämä kietoutuu jotenkin yhteen, mutta valtava määrä erilaisia kohtaamisia, erilaisia tilanteita, iloisia ja ikäviä ja juhlavia hetkiä ja hyvin arkista työtä. En mä nyt oikein osaa tässä hetkessä sanoa, mikä sieltä erityisesti nousisi mieleen, mutta hyvillä mielin muistelen. Niin paljon muistoja, että niistä on vaikea irrottaa. Niistä on vaikea nyt ruveta tässä äkkiä irrottamaan. Kaikki 30 kalenteria olen pitänyt aarteenani tallessa ja ajatellut, että joskus kun olisi aikaa, niin niiden kanssa olisi mukava viettää aikaa ja kenties paitsi palauttaa mieliin erilaisia tapahtumia, niin myöskin tehdä vaikka vähän jotain tilastoa, että monetkohan ristiäiset tai monetkohan hautajaiset on tullut vietettyä. Niin, tosi monet. Ehkä saadaan joskus lukea sun muistelmat. Saadaankohan? En tiedä. Tai nähdä elokuvana. Niin just. Mikä on pahinta Viitasaarella? Voi että tämä kysymys on kyllä paha, mutta tätä sä joudut muuten leikkaamaan nyt. Pätee kaikkiin paikkakuntiin ja seurakuntiin, mutta kyllä semmoiset jotkut ristiriidat tai erimielisyydet tai konfliktit ja niiden selvitteleminen, niin se oli aika ikävää hommaa. No mikä on parasta Viitasaarella? Ihmiset. Jotenkin erityisesti ajattelen kaikkia niitä ihmisiä, joita on vuosien ja vuosikymmenten varrella istunut kirkon penkissä erilaisissa tilanteissa. Ihmiset on parasta. No entäs täällä Tikkakoskella? Mikäs täällä on parasta? No työtä täällä olen tehnyt 4,5 kuukautta ja tällä kokemuksella niin pidän jotenkin tästä uudesta tehtävän kuvasta, mikä minulla on. Tässä minä olen ollut ehkä tiivistettynä vähän enemmän pappia, paljon vähemmän johtaja. Kerro vähän lisää, minkälainen tehtäväkuva se on? No, minä vastaan tästä Tikkakosken alueen jumalanpalveluselämästä ja aikuistyöstä. Olen siinä mielessä täällä myöskin työyhteisön johtaja. Mutta varsinaisesti esimies en ole kenellekään. Pidän Jumalan palveluksia Tikkakoskella, jonkun verran myös Palokassa. Ja sitten kirkollisia toimituksia kirkoissa ja kodeissa ympäri kaupunkia. Miten seurakuntaelämä muuttui sinun urasi aikana Viitasaarella? Onko koko evankelis-luterilainen kirkko muuttunut millä tavalla mielestäsi?
No lyhyesti sanottuna on. Ensinnäkin Viitasaaresta, niin Viitasaarihan oli huomattavasti suurempi paikkakunta, ei maantieteellisesti, ne rajat on pysynyt ennallaan, mutta asukkaita ja seurakunnan jäseniä oli 90-luvun puolivälissä tietenkin paljon enemmän. Ja kyllä minulla on semmoinen tuntuma, että silloin eri puolille laajaa Viitasaaren pitäjää, niin liikuttiin paljon enemmän. Kylillä asui enemmän ihmisiä, kylillä oli enemmän toimintaa tähän päivään verrattuna. Ja se on jotenkin semmoinen, kun nyt sitä alan miettiä, niin semmoinen pieni surun tai haikeuden aihe. Mutta ei tässä asiassa tietysti Viitasaari ole mitenkään poikkea muista, vaikkapa muista keskisuomalaisista maaseutupaikkakunnista. Näinhän se vaan menee. Tämä on yksi muutos. Sitten toinen muutos on tietysti kaikki tämä tällainen digitaalinen juttu. Eihän seurakunnalla ollut silloin kotisivuja, ei ollut olemassa Facebookia, ei ollut olemassa YouTubea. Että niin kuin kaikki tämä tällainen sähköinen toimintaympäristö ja muu oli aivan uutta. Kyllä tietokone oli, jolla saarnoja ja muita juttuja kirjoitettiin, mutta muistan, että se seurakunnan työpöydällä ollut ensimmäinen näyttökin oli semmoinen niin kuin mustavalkoinen, sellainen, mikä olisi niin kuin tänä päivänä aivan selkeästi museotavaraa. Ja totta kai kirkon asioissakin on tapahtunut paljon muutoksia. Yksi semmoinen on tietysti se, että kyllä minusta 30 vuotta sitten seurakunta oli semmoinen niin kuin jotenkin hyväksytympi yhteistyökumppani ja se, että papille tai seurakunnan työntekijälle ovi oli auki erilaisiin paikkoihin ja pyydettiin mukaan ja niin edelleen, että valitettavasti tänä päivänä on se ajattelu, että tässä kirkon työssä ja kirkon asiassa ja sanomassa on jotain epäilyttävää tai jotain sellaista, minkä kanssa pitää olla vähän varuillaan. Että tämä on sellainen muutos, mikä on ihan selkeästi tapahtunut Viitasaarella. Se muutos on tullut aika hitaasti, mutta kyllä Viitasaarellakin ehti jo merkkejä tällaisesta ajattelun muutoksesta nähdä. No, Viitasaarella tuskin on monta perhettä, jota et olisi tai jonka jonkun jäsentä et olisi kohdannut vuosien mittaan ilon, surun, arjen tai juhlan keskellä. Mikä oikeastaan on se papin rooli yhteisössä? Sitä on vaikea niin kuin kaiken kaikkiaan kuvata, mutta monesti sanonkin sen ja ajattelen, että meidän pappien homma ei ole vain tehdä erilaisia asioita, siis kuten pitää Jumalan palveluksia tai kastaa lapsia tai vierailla vaikkapa vanhainkodilla, vaan meidän tehtävämme on myös olla ihmisten keskellä. Että meille ei makseta vain tekemisestä, vaan myös olemisesta. Olen jotenkin ajatellut, että silloin kun omat lapset olivat pieniä ja oltiin vaikkapa jossakin kahvimajalla tai torin jäätelökioskilla, niin että siinä ne ihmiset jotenkin ehkä ajattelivat, että no tuossa se on se meidän pappi. Tai kun olin uimahallissa uimassa, niin että no tuolla se on se meidän pappi nyt uimahallissa. Että joku tällainen rooli noin perinteisesti olen ajatellut, ja mä oon monella tavalla aika perinteinen ajatuksiltani, niin jotain tällaista mun mielestä tähän pappina olemiseen liittyy. Ja nyt kun muutaman vuoden ajan on ollut se tilanne, että mun kotini on ollut täällä Tikkakoskella, mutta työ Viitasaarella, niin on jotenkin ajatellut, että kyllä mä olen tehnyt ne työt, mitä papin kuuluu tehdä, mutta se oleminen on jäänyt vähän niin kuin hoitamatta. Niin, että työ on ollut vähän niin kuin 24/7. No, olemisella ainakin. Joo, tavallaan näin. Ja tiedän, että pienillä paikkakunnilla on paljon niitä pappeja, jotka kokee, että kun on vapaapäivä,
pitää lähteä jonnekin muualle, että voi olla oikeasti vapaalla. Itse en ole kyllä tällä tavalla ajatellut, enkä ole kokenut sitä ongelmaksi, että vaikkapa jossakin ruokakaupassa joku henkilö tulee jututtamaan sellaisesta työaiheisesta asiasta vapaapäivänä, niin ei se ole minua haitannut. Joo. No, kirkkoherra on seurakunnan hallinnossa johtaja. Miten kuvailisit Viitasaaren seurakunnan tilannetta tällä hetkellä tästä näkökulmasta? Mitkä on haasteet, mitkä on valtit? Viitasaarella on ollut vaalikaudesta toiseen viisaita ihmisiä päättämässä seurakunnan asioista. Jos nyt ajatellaan näitä kirkkoherravuosia, siis noin 15 viimeistä vuotta, niin vaalikaudesta toiseen on ollut kyllä osaavaa ja sellaista niin kuin asioihin paneutuvaa porukkaa kirkkovaltuustossa ja kirkkoneuvostossa. Se on ollut todella hyvä asia. Viitasaaren seurakunta on tämmöinen kuitenkin historialtaan tämmöinen vakaa emäseurakunta ja vaikka tilanteet on mennyt tiukemmaksi, niin silti Viitasaaren seurakunnalla on noin taloudellisen toimintakyvyn kannalta monta semmoista valttia, mitä ei kaikilla seurakunnilla todellakaan ole. Ja että tuommoinen kirkon remontti esimerkiksi on pystytty tässä hiljattain tekemään, niin se on kyllä suuri ilon aihe. Vaikka siihen saatiin hyvin kirkkohallitukselta avustuksia, niin seurakunnalla oli kykyä, tai se seurakunta sai lainaa ja seurakunnalla on kyllä kykyä se laina maksaa pois. Ihmiset on tietysti Viitasaaren seurakunnan ja kaikkien seurakuntien tärkein resurssi, niin työntekijät kuin seurakuntalaiset laajemminkin. Että kyllä mä ajattelen, että Viitasaarella on hyvät eväät jatkaa kohti tulevaisuutta, vaikka tuo edellä mainittu väen väheneminen on toki semmoinen harmittava asia. No, Viitasaarella kirkkoherrana ollessasi olet ollut tavallaan niin kuin näköalapaikalla, koska seurakunta on merkittävä toimija paikkakunnalla myös ison maanomistuksen kautta ja sillä tavalla myös niin kuin mahdollistanut asioita Viitasaarella muutenkin, muillekin kuin seurakunnan jäsenille. No, seurakunta ja kaupunki ovatkin tehneet yhteistyötä aika paljon, ehkä keskimääräistä enempi, mitä naapuriseurakunnissa. Voiko ja saako seurakunta olla yhteiskunnallinen vaikuttaja? Voi, saa ja pitää. Kyllä mun mielestä seurakunnan on syytä ottaa asioihin kantaa. Ei seurakunta sotkeennu sillä lailla päätöksentekoon. Päätöksiä tekee vaikkapa kaupungilla ne, joiden kuuluu tehdä, viranhaltijat ja kaupungin luottamushenkilöt, mutta vaikuttaa saa ja kannattaa. Ja mun mielestä se yhteistyö, mitä kaupungin kanssa on ollut eri sektoreilla, niin se on ollut kyllä hyödyksi kummallekin organisaatiolle. Mieleeni on jäänyt vuosia sitten, ei ollut edellinen, mutta joku piispan tarkastus oli kuitenkin. Ja tapoihin on aina kuulunut, että sen piispa ja muu seurue käy vierailemassa kaupungintalolla. Ja muistan, kuinka siellä olimme. Ja silloinen kaupunginhallituksen puheenjohtaja totesi siinä, että on Viitasaaren etu, että seurakunta vastaa mahdollisimman hyvin kaupunkilaisten hengellisiin tarpeisiin. Ja jotenkin minusta siinä tuli todettua, että meillä on se oma tehtäväkenttämme, eli se hengellinen tehtävä, mikä on meidän perustehtävämme, se on eri kuin kaupungin perustehtävä, mutta että se on kaupungillekin eduksi, että seurakunta hoitaa oman tonttinsa mahdollisimman hyvin.
nuo sanat jäi mieleeni ja mukava ne tässäkin yhteydessä toistaa. No, nyt on Viitasaaren Kinnulan ja Pihtiputaan seurakunnassa parhaillaan käynnissä seurakuntaselvitys. Ja se alkoi sinun vielä ollessasi virkaa hoitamassa Viitasaarella. Ja nyt olet pian puoli vuotta saanut olla töissä näkemässä sisältä päin suuren seurakunnan toimintaa. Mitä nyt sanot seurakuntaselvityksestä ja Viitasaaren seurakunnan tulevaisuudesta? No siitä, että mihinkä tulokseen selvityksen tekijä Antti Viita on tullut tai tulee, sitähän minä en vielä tiedä. Mutta niin kuin omien kokemusten pohjalta, niin minä näkisin siinä, että nämä seurakunnat liittyisivät yhteen, niin minä näen siinä enemmän mahdollisuuksia kuin uhkia. Ja tiedän, että me Viitasaarella ei olla se seurakunta, jolla olisi ehkä suurin kiire tämän asian eteenpäin menemisen kanssa, mutta kyllä minä näen, että se olisi Viitasaaren seurakunnan kannaltakin niin myönteinen asia, jos tässä asiassa muutosta tapahtuisi. Lähtöjuhlasi vietetään sunnuntaina 4. helmikuuta. Toimitat silloin messun Viitasaaren kirkossa. Millä mielellä valmistaudut tuohon päivään? Kyllä mä tiedän, että se tulee olemaan hieno päivä. Monenlaisten isojen tunteiden päivä. Kyllä siinä varmaan joutuu vähän itseänsä niin kuin pitämään kasassa, että jotenkin ei ihan tunteet ja haikeus pääsisi täysin valloilleen, vaikka ei se mitään haittaa, vaikka silmät välillä vähän kostuukin. Ja kyllä minä ajattelen myöskin siitä Jumalan palveluksesta, että olisihan se kiva, jos tulisi vähän keskimääräistä parempi saarna sille päivälle tehtyä. Mutta tule kirkkoon kuuntelemaan, niin siitä se selviää, miten Antti homman hoitaa. Mutta joka tapauksessa hyvältä tuntuu tällaista juhlapäivää viettää ensin kirkossa ja sitten seurakuntatalolla. Kiitoksia haastattelusta.